minun supatoneissa ei ole samanlaista meininkiä niin kuin Potulla. Pottuhan joutuu pientämään pelin kiinni. Se olisi vaan jatkunut ja jatkunut. Ja muuhun nähdä. Sillä samalla alueella oli myös I think they say Tweedledee. Sinä ja hän saunottiin ja juteltiin. Come on vietnamiksi kiitos. Tai siis vietnamia. 5 kertaiset, sen jälkeen ei tuu enää happy houreita. 5! Olisiko semmonen koali, että me nyt mennään tuohon kadulle, hommataan joku kippo. Ja jos me saadaan, ei me jaksata koko päivää siinä heilua, mutta jos me saadaan joltakin tippiä, niin sitten chatti lupaa laittaa 10 supia. Elikkä minä jonglöörään 3 omenalla, Karri soittaa huuliharppua.